ripsin väri huulipunaksi ja huulipuna ripsin väriksi. Kui? No kun mä helpotin, mä olin vaan niinku semmoista mitä tarvii, koska kato tuonne. Mikä? Karma tässä on. Kuvataan taas Juhon kanssa videota. Ja tämän päivän aihe on, että Juho saa olla meikkitaiteilija ja meikata minut. Ja keitettiin kahvia ihan sen takia, että Juho kykenee. Ja tosiaan siis säännöt on se, että mä en saa auttaa sua. Mä vaan kerron sulle aina, että mikä vaihe sulla on ja että mitä sun pitää laittaa. Niin kuin, että mikä vaihe sulla on, että mikä tulee missäkin järjestyksessä. Ja muuten mä en voi auttaa sua. Miks mua jännittää? Koska musta tuntuu, että tästä ei seuraa mitään hyvää. Sen mä tiedän, että täällä pitäis lyö vissiin ensin. Joo, elikkä ekana tulee pohjustus. Tämä vissiin niinku töräytetään naamulle ja sitten täältä jollakin näistä pitäis niinku tasoittaa. Tuntuu, että se on tää niin mä oon laittanut siis tähän niin kuin mun ei niin hyvät meikit tarjolle, koska mä en halunnut, että ne menee sotkuun ne mun hyvät meikit. Mutta ratatteko sitten niinku tuut vai? Ihan miten itse haluat, että mun toimii. Ei shit. No niin. Katsotaan. Miten ne menee sotamaalle tähän? Lähtee ihan hyvin. Vielä ei ole mitään. No niin, aika hyvin jo. Sitten se pitäisi kiinnittää jotenkin, se pohja. Se pitäisi kiinnittää. Puuterikkänä. Mä näytän. Aurinko puuteri. Nyt me löydettiin puuteri. Jumala oli siis kädessä nämä. No niin. Aurinko puuteri. Okei. Okay. Sehän mä otetaan. Tämä. Tuntuu, että sä näytät trompetit meidän rassilta. Ei mulla pahalla. Pitäisikö mun lähteä kaupungille näissä meikin? En ehkä suostele. Käytä katsotte, tää on uusinta. Uusinta on. Pitää muistaa puuteroita linjaa. Niin ettei kiillä. No niin. Sitten seuraavaksi pitäisi laittaa varjostus ja poskipuna. Tiedätkö mitä varjostus tarkoittaa? En. Mä tiedän, että tää on poskipuna, koska tuossa lukee plush. No. Mä en järjestyksenä kaikki. No joo, tämä se on. Ja mä oon varmaan järjestyksessä. Sitten varjostus. Varjostus. Mitäs täällä oli? Tekniset laitteet. Bulletproof. Professional maker. Nyt on kyllä. Tää oli se. Käytettiin tätä? Ei. Ja me ollaan vielä käytetty. Vielä. Varjostus, mutta se pitää olla tummaa. Tietysti tuntuu, että no... Varjastus poskiin. Vai nenää? Eikö mitään? No, se voi laittaa periaatteessa molempiinkin. Niin. Juhola on siis tällainen ja sitten siveltimenä tällainen. No, mä tuun kuulee niin kovin, että et sä erota näitä. Siis mä vähän veikkaan, että kovin moni mies ei muutenkaan tietäisi näistä niinku ihan hirveästi. Mä oletan, että kun meillä käytiin biisessä, niin nenä aina varjostettiin tuolla. Niin mä oletan, että se minne nyt mun. No periaatteessa ne on aika lailla samat kuin mitä kuviksessa, niin ne varjo. Tai siis periaate on aika lailla sama. Kulmakarvat. Fuck. Kulmakarvat on kasvojen kehykset. Testeri on se ryöstänyt kauan. En oksu mulla. Onks ryöstänyt? Oon. Eikö tää on lip pencil? Tää on kulmakynä. Synkin. Sun ilme on semmonen what the fuck is this? Yes.
Liquid line. Aa, linere. No niin. Pitäisikö mun pitää katsella kynää? Katsotaan mitä tästä tulee. Okei, tää vaan vaalentaa sun. Ei mä ehdotakaan tällä. So bad. God. Tää tuntuu ihan ammattimaiselta näin niinku, että... Jos tuntuu, että tää ei ollut kulmakarve tekemiseen. Mikä tää oli? Okay, that's just finished. Ei! Ei! Ei sanoa vaan kaksikaan. No rantu. Oh-oh. Tää tuntuu, että sä teet sen ihan niinku oikeasta, oikealla, tai silleen niinku, että se kulmakarva menee niinku oikeassa kohtaa, että se on jo aika hyvin. Ei mitään, että ei kaikkea hyvin. It's all good. All good everything. No niin, sitten seuraavaksi tulisi tuota niin rajaukset ja luomiväri. Rajaukset ja luomiväri? Joo. Sillä huomioon. Shape your face control palette. Tää oli niinku naama jotenkin. Eikö tää oli? Jaa! Tää oli niinku poskia ohtaa ja niinku varjostusta. Eikä silmäluomet. Se oli ripsiin. Missä sinä olit? Tämä oli niinku lippers. Well, let's try this. Olen kokenut nanvinen. Miten jotain muuttaa? Miten aukeat? Näytäis mun tällä. Pitääkö mä sun vihreäksi? Ota mä näytän. Tämä on luomet. Varmaan seuraavaksi se otetaan ambulanssi. Ah! I can feel my eyes. Mitä sä teet? Noin pojan meikata muuta. Koirvaa meikkaus muuvaa. Jos olisi Halloween, niin tämähän olisi sitten ihan hyvä. Mä se nyt niin pahalla näytä. Sehän on luoduttavaa. Rajaus ja sitten ripsit. Eiköhän rajausta mä tarkoitan. Silmän rajausta. Mä olin silmän munattaa sen näin. Tää on miten niinku susta tuntuu. Mulla ei nyt vaan yllä niin ulaa palaa. Silmämunan rajaus. Se on uusin meikkitrendi. Mulla ei kyllä nyt mitään kärryä, mutta vetää tosta jotenkin. Relax. I'm a professional. Yep. I will take care of. Sulla kuoriutuu vähän ihoa tuosta, mutta... ei jättää. Ei ihan haittaa. Ei jättää, kyllä me voidaan. Very good. Ripset. Okei. Okay. Mies tässä on hyvä. Kyllä kauheesti. Oi, yksi ei taipunut oikeaan suuntaan. Se on roska. Se on sitä irronnutta ihoa. Tuolle ripsillä. Ei vielä mene silin. Okei. Okei. Toinen meni ihan hyvin. Pitäisikin vaihtaa vasurilla, mitä tuo toinen. Pitääkö ne alhaaltakin vettä? Mm. Nyt uskalla hengittää. Sitten viimeinen osuus, eli huulet. Tissupiisi. Selvä. Vetänkö mä ekaan tällä, niin mun on silleen... Esimerkiksi.
Sitten vedetään huulipuna siihen. Mä vedän eka huulipuna sitten rajapäin ja sitten vedetään tuo kiile päälle. Mä etäpäin katan huulipuna. Mutta mä eikä, sulla on niin hankala tää huulipuna laittaa. Mulla olisi viimeisen sanoa. Pauli tuli kans hakemaan vähän huulipuna. Otatko sinäkin? Onks nää nyt Kylie Jenner lips? Ei ihan. Ei ihan. What? Kattin rauha. Ehkä me vaan pikkusen tota... Okei, ei me kosketa siihen. Vetä nyt vaan tämä loppuun jalan. Noniin. Annettiin vielä tänne. Oliko vaikeampaa vai helpompaa, mitä ajattelit? Rehellisesti kyllä. Tuota, en näe ikinä kyllä. Okei, nyt mä näen etteni kaiken. Siis pohja on itse asiassa aika hyvän näköinen. Laitan kohta teille vähän lähikuvia tästä, mutta siis sä teit kulmakarvat siis tällä, joka on eyelineri, eli tällä tehdään rajaukset. Siksi se oli vähän hankalaa varmastikin. Ja siksi se on noin tommonen epätasainen väliltä. No huulet meni ihan ok, mutta sä aluksi olit ihan oikeassa, että rajaukset tehdään eka ja sitten huulipuna ja sitten huulikinto. Eli sun olisi pitänyt vaan luottaa sun intuitioon alun perinkin. Mutta huulet, jos ei ole ollut tätä rajausta, niin olisi voinut olla ihan hyvät. Ei pahatkaan. Mä en tiedä mikä tää valkoinen on. Tämä on itse asiassa peiteväripaletti, mitä sä laitoit mun luomiin. I don't hate it itse asiassa luomissa. Toi vihreä ei oo huonokaan. Ja siis ripset on itse asiassa aika hyvät, koska mä ajattelin, että sä ehkä feilaisit eniten niissä, mutta nehän on aika niinku... Sanoit oikein, että mä tykkäsin leikkiä eti meikää, kun mä olin pikku kakara. Mulla on itsestä semmonen kuva, missä mulla on hiukset ja huulipunat ja kaikki päin naama. Sulla oli äiti ja yks kerta äiti häätäkin päällä. Siis aurinkopuuteri, mä teen täällä korostukset yleensä, kun tää on tämmönen kimalteleva ja puuteri olisi ollut tää ihan matta. Mutta niin kuin sanoin, että pohja ei itse asiassa ollut huonokaan. Mun mielestä se meni paremmin kuin mitä mä oletin, että se menisi. Niin, että tarvii meikkaa, niin ei mut yhteen ottaa. Puhelinnumero 0700. Tää Villelle. Tämänkertainen video oli tässä. Tämä oli ihan mielenkiintoista. Ehkä seuraavaksi Juho saa keksiä jotain mun päämenoksi. Mulla on ripsiväriä sormissakin. Moi moi!